Tervehdys! Koulut ovat sitten toista päivää auki, eikä ainakaan vielä mitään hälyttävää ole ilmaantunut. Ehkä tähän, jos mihin sopii, se on Koiviston vanha viisaus, että jos emme varmuudella tiedä, kuinka tulee käymään, olettakaamme, että kaikki käy hyvin. Kouluista puheen ollen, alkuviikosta saatiin testien tuloksia ja nyt on useammassakin perheessä varmistettu tapaus, nimittäin ylioppilas. Onnittelut. Joku sai kuulemma mukaan 10 laudaatturia ja mikä siinä. Mutta jos lukiota pidennettäisiin vaikka 5 tai jopa 6-vuotiseksi, niin ehkä joku saisi 15 tai peräti 20 laudaatturia. Ajatelkaapa. No itse ajattelen kyllä niin, että kai niitä arvosanoja muuallakin saa, esimerkiksi yliopistossa. Että olisiko se kuitenkin järkevämpää 10 laudaatturin sijaan pohtia, että lähtisi jatkamaan matkaa eteenpäin. Finnairin päätös määrätä maskit pakollisiksi lentokoneissa herättää muutamia kysymyksiä, joista ensimmäinen on se, että miksi ihmeessä Finnair edellyttää, että matkustajien pitäisi huolehtia maskeista. Kun siinä lähtöselvityksessä on muutenkin sitä porukkaa neuvomassa esimerkiksi lähtöselvityksen tekemistä koneilla, niin miksi ne eivät voi saman tien jakaa matkustajille tämmöisiä muutaman 10 sentin maskeja. Niihin luulisi helposti olevan varaa, kun se lentolippu kuitenkin maksaa 200 €. Oikeastaan kysymys on se, että jos se, mikä Itävallassa, jossa ruokakaupoissa maskit ovat pakollisia, onnistuu siellä, siis se, että kaupan ovella on 1 tai jopa 2 kaupan työntekijää jakamassa niitä maskeja, niin miksi ihmeessä se ei onnistuisi lentoyhtiöltä? En tiedä. Mutta isompi kysymys on se, että varmaankin tätä maskiasiaa joudutaan vielä kerran pohtimaan. Jos nimittäin on tarkoitus palauttaa kansalaisten luottamus koronan jälkeisessä ajassa, niin ehkä siitä olisi jotain apua, että ihmiset käyttäisivät maskeja yleisemminkin. Pitäisikö kysymys asettaa toisinpäin kuin tähän saakka? Uskaltautuisitko metroon, jos kaikilla muilla olisi siellä maskit? Se on se kysymys. Ja tuskin mikään estää muuten esimerkiksi Helsingin seudun liikennettä omilla päätöksillään määräämästä metrossa maskit pakollisiksi vaikka heti, jos siltä tuntuu. Hyviä uutisia. Maailmassa on tänään 1,7 miljoonaa koronasta toipunutta ja se on 400 000 enemmän kuin vielä viikko sitten. Nyt kun on käynyt ilmi, että ei niitä pohjoisen rajoja ollut oikeastaan ainakaan suomalaiselta suljettu, kun Suomen kansalainen saa ihan perustuslain mukaan lähteä vaikka aamulla Ruotsiin ja tulla illalla takaisin. Ja kun toisaalta on käynyt ilmi, että ei niitä ikäihmisiäkään oikeastaan ole kotiinsa teljetty, vaan ainoastaan vahvasti vedottu ja suositeltu, niin on syytä lopuksi siteerata Kirsi Kunnasta 95V. Mitä onkaan C:n ja D:n välissä? Siinä on ovi. Ai miten niin ovi? No, COVID. Ovi, ja siitä pääsee ulos. Pysykää turvassa.